Jos tätä keskustelua hallitusohjelmasta nyt yhteen summaa, niin kävi kyllä varsin selväksi se, että salin vasemmalla laidalla, mukaan lukien osittain myös keskusta, niin velkaralli nykyisen muotoisena jatkuisi yhä siihen pisteeseen saakka, että meillä ei enää hyvinvointivaltiota todella olisi olemassa. Näin siinä oikeasti kävisi. Ihan oikeasti en ole kuullut esimerkiksi demareilta tai vasemmistolta niin vielä yhtäkään ratkaisua sille, että miten tämä julkisen talouden aivan käsittämättömän krooninen kestävyysvaje saataisiin hoidettua kuntoon. Ei yhtä ainutta puheenvuoroa. Ja tämä on aivan käsittämätöntä. Kävin aikoinaan yhdessä museossa, missä näkyi semmoisia vasemmistolaisia nuoria, olikohan 50-60-luvulta osoittamassa mieltä, missä luki, että lisää työtä Suomeen, töitä Suomeen, suomalaisille nuorille ja suomalaisille palkansaajille. Ei paljon tämmöistä puhetta kuule nykyvasemmistolta. Päinvastoin huudetaan vaan tulonsiirtojen ja lisää oikeuksia, mutta ei mitään vastuita. Sen perään huudetaan, tulonsiirtojen perään. Tämä on aivan käsittämätöntä. Et tuntuu, että tässä on niinku ihan selvä tämmöinen linjajako salin keskellä sille, että tällä puolella arvostetaan töitä ja vastuuta, ja tuolla puolella arvostetaan pelkästään oikeuksia ja tulonsiirtoja. Eihän tämmöinen ole mistään kotosi. 5,5 miljoonaa ihmisen valtio. Kyllä täällä pitäisi löytyä edes sen verran yhtenäisyyttä, että me huolehdittaisiin siitä, että meidän julkinen talous pysyy kunnossa, jotta me voidaan huolehtia tästä hyvinvointivaltiosta. Kyllä se niin on, että niitä, jotka apua tarvitsee, niitä totta kai pitää auttaa. Mutta se ei voi olla niin, että yli puolet suomalaisista on siinä tilanteessa, että he tarvitsevat päivittäin apua, ja meillä ei enää yhtäkkiä ole maksajia, koska kaikki lähtee ulkomaille tästä maasta, jossa progression taso on aivan järkyttävä ja kokonaisveroaste lähellä maailman huippua. Eihän tämmöinen voi jatkua. Ja nyt kun pieni- ja keskitulosille annetaan veronalennuksia, niin tästäkin tuli kritiikkiä. Tämähän on se aivan käsittämätön linja, että pieni- ja keskitulosten verotusta alennetaan. Tämän pitäisi olla ilon ja juhlan päivä jokaiselle tässä salissa, niin ei. Pelkkää valitusta ja huutoa, että ei voi tehdä näin, ei voi tehdä näin. Että täytyy kyllä ihan kerta kaikkiaan ihmetellä, että mihin on vasemmistolinja muuttunut näinä vuosikymmeninä. Ennen arvostettiin sitä, että käydään töissä, ja ennen uskottiin, että hyvinvointivaltion julkiset palvelut, erityisesti sote-puolella ja monissa muissakin toimeentulotuen puolella, niin on niille ihmisille, jotka aidosti niitä tarvitsee. Mutta nykyään on sellainen linja, että pitäisi vaan lisätä ja lisätä yhtään julkisesta taloudesta ja veronmaksajista välittämättä, vaikka velaksi siihen pisteeseen, siihen hamaan pisteeseen saakka, että meillä ei hyvinvointivaltiota enää ole. Ja onneksi tämä hallitus ei tuon kaltaista kehitystä ja ideologista ajatusta hyväksy, vaan tarttuu tähän Suomen talouden krooniseen ongelmaan ja lähtee huolehtimaan siitä, että meillä on hyvinvointivaltio myös tulevaisuudessa. Kiitos siitä. Hyvä.